What is love? Baby, don't hurt me no more. Tervetuloa, hyvät katsojat, tänne. Tänään testaillaan pariin ja jälleen kerran sponsorimme Vesa ja Topi eivät päässeet paikalle. Ai niin, Vilikin on sponsori. Kukaan heistä ei päässyt paikalle, koska mopoautot eivät toimineet ES:llä. Mutta mennään nyt asiaan. Tässä olisi Karl Fazerin sinistä suklaata, jonka meidän sponsorimme ostivat. Nyt testaillaan. Ihan hyvä. Mutta koska mulla on maitolasia, niin arvosana 4/5.